Moro, mä oon ja tässä tulee tämän vuoden tärkeimpiä, ellei jopa tärkein, äh, lyhyt videopäivitys. Kyse on siis kuntavaaleista ja tänään alkavasta ennakkoäänestyksestä. Nyt mä toivon, että kaikki tätä tota videota katsovat espoolaiset käy piakkoin raapimassa lappuun numeron 744. Ja jos haluatte ja kun haluatte auttaa, niin kertokaa, hyvät ystävät, jos ette asu tässä Espoossa tai vaikka sittenkin, niin kaikille espoolaisille ystäville, tutuille, perheenjäsenille, kollegoille, kylämiehille ja naisille, että tämmöinen vaihtoehto kuin Tere Sammalahti on olemassa. Saatteeksi WhatsApp-ryhmiin tai, tai viesteihin tai nettikeskusteluihin tai mihin tahansa, niin voitte laittaa tämän mun, mun tuota nettisaitiosoitteen ja sieltä teidän tuttavat löytää sitten nämä mun kuntavaaliteemat ja, paljon muutakin, tietysti ehkä tärkeimpänä nämä sosiaalisen median alustat. Ja sitten, jos haluatte auttaa enemmän tai haluatte tämmöistä vähän enemmän tämmöistä insider-tietoa, mitä tulee sitten sähköpostilla, niin käykää jättämässä teidän yhteystiedot sähköpostia mahdollisesti puhelinnumero, jos haluatte, niin tänne, tänne tuota etusivun alaosaan. Ja tätä käytetään myös sitten vaalitiimin myöhemmin keräämiseen, nyt ei puhuta pelkästään kuntavaaleista, vaan myös sitten tulevista eduskuntavaaleista. Me tarvitaan hyvä tiimi ympäri maata, ja jos haluat olla siinä projektissa mukana, niin tämä on se ensimmäinen steppi, joka, joka kannattaa ottaa. Tietysti ystäville, jos he haluaa mulle vaikka soittaa tai olla muuten vain yhteydessä, niin tältä nettisivun kautta löytyy puhelinnumerot, voi WhatsAppilla viesteillä soittaa, lähettää sähköpostia tätä kautta. Kaikki skulaa. Ja tota, mä en oikeastaan tiedä, ei tämän ihmeempiä. Nyt on aika näyttää voima. Korona sotki kaikki meidän, meidän tuota, suunnitelmat ja en tiedä päästäänkö koskaan päästään makkaraa ennen varsinaista vaalipäivää tai, tai tuonne toreille, joten, joten tämä on nyt se juttu. Teillä on aivan valtava, ää, mahdollisuus, valtava iso mahdollisuus vaikuttaa näiden vaalien lopputulokseen. Ja, ja tota, siksi kannustankin vielä erittäin lämpimästi. Ö, ottakaa ystäviin yhteyttä, vaikuttakaa, ö, rumuttakaa sitä viidakkorumpua ja laittakaa puskaradio laulamaan. Se on se tapa, jolla nämä vaalit tällä kertaa voitetaan. Mutta mulla ei tällä kertaa tämän enempää. Toivon teiltä tietenkin mahdollisimman paljon tukea. Ja, ja tota, kiitän jo nyt kaikesta saamastani tuesta. On ollut mahtavaa tehdä kampanjaa tuolla, tuolla kun joka tapauksessa saa ihmisiltä paljon viestejä ja, ja kun livenä ihmiset näkee, niin ne huikkailee ja huutaa, että hey, aion äänestää sua ja kaikkea muuta. Ja se tietenkin piristää päivää ja luo uskoa siihen, että vaalitulos tulee olemaan hyvä. Mutta tuota, sen pidemmittä puheitta kiitos teille kaikille luottamuksesta ja avusta jo nyt ja toivottavasti jaksatta vielä muutaman viikon painaa, niin saadaan saattava vaalivoitto. Mutta me palaamme ensi kerralla asiaan. Se